Voi pudottaa jo tähänkin. Mukavaa maastoa laskeutumisella ainakin. Joo. Kaikki ulos. Lasit menee roskaan tässä. Kaikki ulos, ulkona. Tekosta nousee kakkaa, menee lasiin. Ei oo kivaa. Kyllä kuulee. Tarviiko vain näitä räjähteitä? Pörrää tonne pohjaispuolelle, kattele mitä siellä näkyy ja yritän olla tulematta alas. Jos näkyy selvää vihollista, niin tulta munille. Jos Saari ihmettelet miksi hengästyt, niin sulla on repussa sitten 3 räjähdettä kaikille. Onko se lääkintämiehen peruspakkaus? Juu. En suinkaan laittanut niitä sinne, etten väsyisi itse. No joo. Lupaan kuolla semmoseen helppoon paikkaan, mihin ei ammuta. Oikeesti voisit varmaan heittää tonne pusikkoon, tuskin niitä tarvitaan. Niinku riivissä ainakaan tule mitään. Ei mitään tärkiä. Ei ainakaan lääkintätarpeita. Jos tarkkaampuja liikkuisi tonne itään päin, niin sieltä yrittäisi nähdä tuon kohteen. No joo, siellä on ainakin noita kiviä. Oho. Suoraan tää mäen takaa. Granaatti. Ei oo granaatteja. Ei oo granaatteja. Granaatti. Minä vissiin asun. Missä sinä oot? Onko se toinen varmistettu kuolleeksi? Mennäpä tuohon mökiin. Miten tämä hieno systeemi nyt toimii? Mikä räjähti? Kuulostaa, että helikopteri ampuu jotakin kovasti. Joo, niin onkin. Helikopteri tulee tuolta idästä. Miten nyt kopteria ammutaan? Nyt katsomaan niin nähdä, missä ne on. Ne on tuossa... Jaa. Juurikin tämän mäen takana. Kyllä tuossa missä räjäys Joo, oli, niin kohde suoraan meistä pohjoiseen. Liikutaan alamäkeen ja yrittäkää käyttää suojaa mahdollisimman paljon. tuosta kohteesta pohjoiseen tuolla aukiolla oli 2 miestä äsken, mä saan toisen. Joo, ei näy kyllä nyt.
Juoksiaskö iteenpäin? Korjaa länteen. Vihollinen talon ovat oikealla puolella. Suunnassa 300 on vihollista. Lännessä on vihollisia tuolla aukiolla. 2 miestä. Hoitakaa pois, jos pystytte. Liikkuvat tällä hetkellä poispäin. Talon piha vaikuttaa tyhjältä. Talon sisällä 1 mies. Kuul. Miksi lääkintämies menee ensimmäisenä? Ei menekään. Sinkomies menee. Seisoiko tuossa seinän sisään se 1 mies? Jaa. Se jäi muurausvaiheessa vähän pinteeseen. Sillä lännessä oli niitä vihollisia, ne varmaan tulee kohta takaisin. Ne on tulos. Sain ainakin toisen niistä. Toimiinko no peruspeli first aid kitit? Siinä vaiheessa kun ne ottaa, niin ne vaihtuu siteiksi. About vaan. Ei toimi. Mä en lähde juoksemaan tonne länteenpäin niitä 2 patrollia hakemaan. Onko ne missä ne meistä länteen viholliset? Vähän niinkö länteen ja etelään päin enemmän. Onko se niinku, oliko se taloa tai jotain lähellä? Ne oli tuossa aukion reunalla, tulivat niinku buskille ja juoksivat sitä taloa päin, mutta mä sain ainakin toisen niistä. Toistakin minä ammuin, mutta mennään, kun se meni buskien taakse, että osuuko siihen. Kopteri ampuu rakenteeseen talon, ettei kannata mennä ihan sinne. No, mitä ihmettä? Mihin talo? Tuonne länteen. Eikö tuohon valkoiselle talolle vai? Tämä on täällä kivieseensä piilos. Siis ei se tähän meidän niskaan sitä pudota vaan tonne lännemmäs, jos joku ehtii jo juoksemaan sinne. Okei, mä oon tässä kiinni. Tosiaan jossakin tuolla 150 metrin päässä länteenpäin. Ehkä vähän enemmän suuntaan 300. Kauemmas. No jos ei näy mitään, niin enää on.
Joo, on se ruumis tuossa. Keskellä peltoa. Noitten 2 ison puun takana tässä suunnassa 3. Matka joku 75 metriä. Ah.